On se viinapukki taas täällä. Viinapukki joskus luki jostain lehdestä ja oli semmoinen ylilaihialainen ja se antoi sitten omat säästövinkkinsä siellä ja se sitten sanoi, että kannattaa jättää tämä uuden luukku auki kun tekee ruokaa, että sieltä saa sitten ilmaista lämpöä. No, viinapukkia nyt vähän arveluttaa, että mitenköhän se sitten, jos se luukun laittaa kiinni, niin mihinkähän se lämpö sitten menee se. Ainakaan viinapukki, jos se sitten huomenna sinne uuniin kahtoo, niin eipä se lämpö enää siellä ole, että kai siellä Laihiassa sitten on vaan vähän erilaiset uunit, missä se lämpö odottaa, jos sitä nyt ei sitten avaa sitä luukkua. No, mutta ennen kuin päästätte suustanne jotain todella typerää, niin miettikää aina ensin. Ei muuta.